Voi ei, tämmöinen pieni klassikko on jäänyt aivan tuonne Steamin isojen titlejen alle. Mutta ei se mitään, tuodaan se teidän tietoisuuteen, nimittäin kyseessä on Legend of Kay! Kyllä. Ai. Mitäs toimii tää tappelusysteemi? Näin. Bam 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 bam. Noin, se kuoli. Kyllä. Kyseessä on ilmeisesti pleikkarilta tullut peli. Mä en tiedä millä konsolilla tää on ollut, mutta... tää remaster-versio on tullut tosiaan PClle ja... Tässä on aivan järkyttävän huono ääninäyttely. Mutta siitä viis. Noin. You found a key! Tosiaan ääninäyttely tässä pelissä on aika jopa rumaa kuunneltavaa tietyllä pohjalta, mutta ei se kumminkaan vaikuta siihen pelattavuuteen oikein millään tavalla. Kun loppupeleissä mietitään tätä asiaa, niin on se pieni ärsyke, mutta ei se semmonen ole, että sitä pitäisi kumminkaan hernettä vetää nenää. Näyttää olevan ihan mukava peli kaiken puolin. En oo mennyt kertaakaan kyseistä peliä läpi vielä, joten tää on ihan ensimmäinen pelikerta. Ja ollaan tässä pelissä kumminkin aika alussa vielä, kuten varmaan peliä pelannut henkilö sillä ruudun toisella puolella saattaa arvata, niin ei olla ihan loppupäästä tätä peliä, vaan jolminkin alussa. Oh my god! Se on karhu. Miten mä käytän nyt mun pommeja? Mä en muista enää. Tosta noin. Öi, se tulee päälle! Mitä hemmettiä? Se juoksee karkuu pommeja. Aika epäreilua, hei. Missä se on? Ei voi vissiin lukittautua tohon vihuun mitenkään. Olen piilossa täällä. Jaa. Noin. Perserkki potilla tapetaan se. Mm. Kuole. Ah, yeah. Yeah. Kuole. Mm. Noin. Sillä lähtee armor piecejä koko ajan pois. Yeah. On tässä kyllä muutenkin liikkeitä, mutta mä rämpitän mitään muuta kuin X. Vähän niinku tämä. Mitä sä teet? Ai nyt se torjuu kaiken sitten, okei. Ei saa torjuu, hei! Sä oot ihan epistyyppi. Tuus tänne. Ei kun tuu sietänne! No, tätä oikeesti turpaa minut. Ei mä kuolin, no. Tai no anteeksi, eihän tässä voi kuolla, tämä oli vain tämmönen knockdowni. Tuo muuta varmaan pääsee, niin pääseekin, joo. Eli onko tää joku bossitappelu sitten? Ei se oikein siltä näytä, se on vaan joku tommonen välivihu. Mitäkään tälläkään tekee, sitten ei ole kerrottu vielä. Se on muuta aika... Tän pystyy tehdä niinku uppercut, niin kun sä pidät B-tä pohjassa, sit painat X-ää. Pelataan Xboxin ohjaimella, niin... B ja X! Ihan vastakkaisella suunnalla. Se on niinku niin omituinen yhdistelmä, että ei ehkä toimi mun käteen. Mutta, joo. Oh my god. Noi, yeah. Helppo pomo, ihan easy busy motherfuckers. Noi, ei se osaa mitään, se on ihan noopa. Noi, ei osaa vieläkään yhtään mitään, yeah. Kiertää sen selän taakse vaan. Noi, ja vieläkään se ei osaa yhtään mitään. Mm. Kyllä, easy busy.
No, se näyttää koko ajan pyllyä mulle, niin mä... Nyt on aika hankala vihu kyllä. No, noin. Kiertähän selän taakse vai? Se voi yhtään mitään, se on niin hidas. Käydetään hyväksi sen heikkoutta. Hidasta! Mobilisaatiota. Oh, taas läks yksi armoripiissi pois. Noin. Aina tulee tommonen ota minut asento. It's my ass, I'm proud of it. Noin. Vedä sitä turpiin! Kaveri muuten kestää aika helvetisti, ihan vaan tiedon. Noin. Pitääkö sille tehdä jotain tossa vaiheessa? Mä en tiedä. Tuskin. Oho. No, antaa sen blokkaa. Mennään vaan sen selän taakse. Eihän se voi yhtään mitään. Noin! Kato, nyt sillä läks body armori pois jo. Nyt se ei voi yhtään mitään. Nyt se on... Päivässä on lukenut. Tää tulee Legend of Kay. Koska Kay on mestari. Kissamestari. Minä tiedän mikä tämä on. Mestarin oppipoika. Niinhän se oli. Mitä se teki sen superiskun? Jotain tästä ja... No, se teki sen. Oli se hieno. Nyt sillä on kypärä pois. Nyt se alkaa jo tekemään tommosta minulla on kuuma juttua. Mut miksei se koskaan kuole tai tyrmäydy. Eihän tässä pelissä varmaan kukaan voi kuolla, koska tämä on lapsille tarkoitettu peli. Yes! Voitin sen. Olen kettumestari, ei ku mikä tää on kissa. Sit se jäi tommoseen asentoon, että... Oh, look at my butt. My butt is avesome. Mihinkäs nyt mennään? A chapter completed, niinkö? Wow! Inspecting the fountain. 0, forest race. Ai, se olisi pitänyt tehdä loppuun asti, niinkö? No, ei voi mitään. Ensimmäinen chapteri oli siinä. Hurjan hauskaa. Kato, sieltä löytyy jotain. Bommi löytyi sieltä. Tää pommien käyttö on vähän omituista pelissä. Kuunnelkaa äänenäyttelyä. Mihin se meni? Who needs a school when we have a whole forest to ourselves? You have a new sword. Excellent. No problem, Kay. You have to go your own way. My job is to teach you the basics. The rest is up to you. But we left a few things out. You'll show me some more moves? Cool! Listen, you can not only exercise the combat on Zhongs, but also on enemies. This will give you a lot of advantages in a fight. The greater your combo, the more your chi, and therefore your power grows. Chi? Combo? Hey, focus. Okay, focus. It is not as difficult as it sounds. First, destroy the Zhong to get a combo. Then hit an enemy. You have limited time to destroy them all. Ah, and those arrows show you enemies which are outside your field of view. Now I get it. Now I get it. Nice. Let's get to the next lesson. There are switches and treasure chests
that have a combo seal. Du breite seal. You need a combo equal or higher than the number on the seal. First, destroy one Zhang to get a combo. Then hit the next Zhang. Do the same when you reach a combo seal. Okay. Here, you have a three-hit treasure chest and a three-hit switch. Power up your combo with the Zhongs and destroy them both. Eli mun pitää aloittaa tästä vai? Noin. Sitten mä menen tuohon päälle ja avaan sen. What? Great. Let's move on to the next lesson. The roll attack. The roll. Jotenkin tuntuu, että tää kyseinen tutoraali katsiin ei oikein toiminut niinku piti. Eli mitä? Pitää vaan niinku Y:tä ja P:tä ja sitten en minä tiedä. Kontrollit ovat tässä pelissä kyllä aivan järkyttävän paskoja. First impressions. Miten voi saada noin monimutkaiset kontrollerit Xbox-ohjaimelle? I don't know. You tell me. Seven Pillars Clearin. No niin. Oh my god. Huaa! Jos mä rollaan niitten taakse, niin... No, mä pystyn heittämään ne. Wow, tsi, wow! It's so brilliant, jaa. Yeah. Oh yeah, I'm the bestest of them all. Kato, lähes karkuu se pommi, aika oveli rottia. Ovela rotta, suotana. Miten se teki sen superhypyn? Noin, ja kuka? Ketä ei osunnu? Hei, mulla on yksi heltti nelellä. I'm going to die here. Oh no, I'm going to die. Miksei ne kuole? Nää on liian super kestäviä örkkejä. Rottia. Ei ne kuole, ne vaan pökertyy. Joo. Noihan mun piti tehäkin. You finish them. Good. Mitä nää sun vikaa näissä välinäytteissä? Nyt taidetaan tietää, mistä se Legend of Gay tulee kyllä. Mitä helvettiä? Voi perse. Legend of Gay. Kato, bambui. Bambu. Apukat. Apukat. okei. Okay. Voi Legend of Gay sentä. Tämä pieni jänis. What?
Nu guest. Tack is en ruuttu karerte, findan activate 6-cut status. Okei. Okay. Meidän pitää löytää 6-cut status. Tuossa on muuten savepointti. Palauttaako se mun heldit? Palauttaa. Yeah. Yeah. Tytti, porkkanoita, oh my god. Tute hare tree. Tute Rockfall Canyon. Enpä oo nähnyt yhtään kauppaa, missä voisin käyttää vielä noita. Mennään tonne Rockfall Canyoniin. Tonne noin. Vau. Wow. Much cool. Very nice. Bugnest. Hieno kompo. Oh yeah. Ja koska tossa oli nuoli tonne, se tarkoittaa sitä, että mä voin raivata itselleen tien tästä. Vähän jännää. Legend of Gay. Siinä on läski. Läski tommonen filaini. Tunnetaan Suomessa myös nimellä kissaeläin. Eli siinä on yksi lisää. Entäs onks täällä sitten lisää niitä? Voi ei näitä pervoja pupuja. Perva pupupupupu. Käydään puhumassa pervoille pupuille. Onks tuolla vedessä mitään? Tää on kumminkin piilotettu jotain tonne laiturin alle. Laiturin. Sillan alle, mikä nyt ikinä onkaan. Moi, puhut se mulle. Hei, hei, puhukaa. Tuolla on ylimääräinen juttu. Mutta kun siitä ei voi ottaa mukaan. Hei, miksi tässä on tommoinen? What? Mikä, onks tää joku testi juttu? Tää on joku testi ilmeisesti. Testi, joka tappoi minut, blaa. Mulla on vain yksi elämä elällä, oh no. Puhu mulle. Expecting a wrath attack at any moment. Mayor Tu Lao is trembling with concern up in his house. Have you seen Bebe? Ah, throw your key. They told me about you. You'll find Bebe with our mayor, Tu Lao. Just run all the way up and enter the open door. There he is. He always says, a mayor's door is to be opened for all who need him. Eli hän on jonkinlainen superpervo ja hän haluaa kissan luokseen, joten ei mennä sinne, ainakaan vielä. Mutta siinä naiset ja herrat, siinä on teille Legend of Gay. Klassikko peli remasteroituna. Joka on vähän rikki PC:n puolella ilmeisesti. En minä tiedä minkä takia, mutta kun semmonen fiilis vähän tästä näin nopeasti katsottuna nauhoituksen aikana tuli, että no, joo. Seuraavaksi mennään, kuulkaas rakkaat katsojat, viimeisen tämän vuoden luukun pariin, joten katsotaan mitä on luvassa.